Tänään siis askarellaan paskarellaan tällainen laatikko. Siihen tarvii minkä kokoisen paperin nyt ikinä, mutta jos aloitetaan tämmöisestä perus A4, että on lastenkin kanssa helppo tehdä, niin mietitään se, että tästä saa ensin 4. Niin sen saa kätevimmin taittamalla sen paperin tälleen, jonka jälkeen kun täältä leikkaa tämän ylimääräisen kaitaleen pois, niin meillä on 4. Sen jälkeen lähdetään tekemään tästä niin kuin, kirjekuorta periaatteessa. Eli taitetaan ensin tonne 1 tuohon keskelle. Sen jälkeen taitetaan täältä vielä toinen kerta tuohon keskelle. Ja tehdään tästä toisesta puolesta ihan identtinen. Eli noin ikään keskelle toi kulma. Tuolta vielä kaveria. Ja kannattaa painaa tosi kovaa nää tässä, koska tässä nimenomaan pointtina, että tähän jää nää jäljet. Sen takia, että on sit lastenkin helppo tehdä, ei tarvitse mitään viivottimia mittailemaan. Nyt siinä on viivat toiselle puolelle. Nyt tarvitaan vielä sit toiseen suuntaan sama homma. Eli taitetaan keskelle. Ja tuolta. Ja sitten tähän käy tälleen flunssasena melkein liikunnasta, kuinka hapaa tulee. Noin. Nyt näette, että tässä on tämmönen ruudukko valmiina. Tästä tulee toi laatikon pohja. Tosta keskimmäisestä 4. Eli toiselta puolelta lähdetään leikkaamaan näitä viivoja pitkin tohon pohjan asti. Noin. Jos kuulette semmoista korinaa täältä, niin se ei ole Darth Vader, vaan täällä on tosiaan meidän jengi vähän flunssisena. Noin. Tolleen leikattiin siis molemmilta puolilta. Sitten lähdetään rakentamaan laatikkoa. Huomaatte, täällä oli nämä leikatut. Tosta. Nämä niinku rakentuu suorastaan itsestään nyt, kun ne on taiteltu valmiiksi. Noin. Sama homma toiselle puolelle. Taitellaan noin tonne. Nätisti. Ja sitten toi vaan tosta päälle. Periaatteessa tonne nyt voisi vaikka jotain liimaa vähän humpsauttaa tonne, mutta kyllä nämä nyt tässä, kun niitä vähän aikaa sitten tähän paikoilleen asettelee, niin ne alkaa siellä pysyä. Noin. Ja sitten tosiaan kun niitä on 2 ihan samalla lailla identtisesti tehtyä, niin niistä saa tehtyä myös sitten tällaisen rasian, joka sitten on noin. Näin meillä on rasia.